Mitäs kaikkea olette maistanut tänään? No oikeastaan tää mitä mä nyt syön on ensimmäinen, eli tää on tämmönen pulled pork sandwich. Hyvältä näyttää. Joo, se on ihan hyvä, että siinä on ihan kivasti mausteita. Mitäs sulle tulee ensimmäisen mieleen katuruokasanasta? No jotenkin tulee niinku ulkomaat mieleen enemmän kuin Suomi. Et Suomessa yleensä katuruoka on ehkä just joku snagger jossain aamuyön tunteina, että ehkä tuolla maailmalla on enemmän sellaista niinku katuruokaa ympäri vuorokauden tarjolla. Mikä on sun mielestä sit hyvä ruoka? Periaatteessa mä en hirveästi ruoalta vaadi, että ihan normiruokaa kyllä mulle kelpaa, että ihan peruskotiruokakin on kyllä ihan hyvä, että ei tarvi olla mitään turhaa hifistelyä. Jos olisi enemmän näitä katuruokapaikkoja, kävisitkö sä niissä? No kyllä mä luulen, että mä voisin käydä. Et varsinkin jos on joku nopea lounastauko niin matkalla jonnekin paikasta A paikkaan B, niin voisi napata ihan hyvin mukaan jostain tommosesta katuruokapaikasta. Mitäs teillä on täällä tarjolla? Briskettiä, pulled porkia, täytettyä broileria, paadettua kokonaista entrecotea. PPQ perustuu siihen, että siinä valmistetaan edullisia ruhonosia pitkään, jolloin se ruokakin on edullista. Ja me ollaan aloitettu eilen illalla kello 8 tultiin tänne ja laitettiin smokeri päälle. Tässä on nyt päivän pituus on tällä hetkellä jo 18 tuntia. Onhan täällä tosi hyvä meininki. Hirveät jonot ja paljon ihmisiä. Ja mä oon täällä aiotun alueen sisäpuolella, mulla on paljon helpompi olla, tuntuu melkein. Mitä sä oot tänään ehtinyt maistella? No en mä ehtinyt maistaa kuin tätä yhtä beef slideria. Täällä oli niin pitkät jonot, että mä jonotin tähän yhteen 25 minuuttia, mutta mä oon kyllä katsellut, että täällä on kaikkea tosi kiva. Mitä sulle tulee ensimmäisenä mieleen tuosta katuruokasanasta? No ehkä tulee mieleen ensin sellaiset niin kuin Aasia-katukeittiöt ja sitten nykyäänhän näitä on kyllä New Yorkissa joka paikassa. Hyvä ruoka, halpa, edullinen, mutta hyvä. No sellainen konstailematon, mutta tosi hyvä, että ei mitään piperrystä, mutta sellaista, missä on älyttömän hyvä maku ja ehkä jotain kekseliästä, mutta ei mitään monimutkaista. No sellainen, missä ei olisi 25 minuutin jono, olisi aika hyvä, että mihin pääsisi nopeasti, mutta oikeastaan ihan samat asiat, eli se olisi hyvää ruokaa ja se olisi nopeata ja näppärää ja vaivatonta varmaan sen tyyppistä. Ja ehkä niin kuin mielellään jotain eksoottista tyyppistä, mutta en tiedä, voisi suomalaista katuruokaa keksiä, ei siinä mitään vikaa olisi. Kaikki muut maat kuin Suomi, Aasia ja Jenkkilä, missä niinku ruokaa ihan normaalisti, niinku, ei tarvii montaa korttelia katsoa pidemmälle, kun löytää paikan, missä voi niinku syödä. Ja se on niinku mahtavaa ravintolakokki, kun mä oon. Niin mä tiedän, että meillä on koulutettu sellaisia asioita ja yleistyksiä, miten rakentaa sellaisia makuja, että niitä voi kutsua hyväksi. Se kuuluu meidän ammattiin tietää, mikä on hyvä ruoka. Asiakkaat ei tiedä, mikä on hyvä ruoka. Kokit tietää, mikä on hyvä ruoka. Ja mun mielestä ruoka on hyvää silloin, kun maut on oikealla tavalla tasapainossa. Ruoka on melkein kuin musiikki, että ihmiset voi kiistellä mikä on niin kuin hyvää musiikkia. Jokainen tykkää tietynlaisesta musiikista, mutta sitten ne, jotka sitten opiskelee musiikkia tai tekee sitä ammatikseen, ne näkee musiikin ihan eri tavalla. Ne näkee ne nuotit, sen rytmityksen, sen teorian. Ne vie sen ihan eri tasolle.